2, 1. Aja 100 vasen täys. 100. Nyppy vähän oikee täys jatkuu. Pitkä oikee täys. 170. Pitkä nyppy vähän oikeelle täys. 150. Pitkä oikee täys alas. 150. Nyppy ja oikee täys. 150. Hae nyppy vasen täys pidä. 120. Hae nyppy kaksi lyhyt oikein helppo sisästä. Ja pitkä vasen täys. Jatkuu vasen täys pidä. 6. Hyppy keskeltä vähän vasemmalle täys. 6. Pohjalta oikein täys miinus. Ja nyppy vasen täys miinus pidä. 2. Oikee täys miinus. Ja nyppy täys. 180. Lyhyt vasen nopee pidä lopussa yli. 8. Laatikolta nyppy vasen laita täys pidä 4. Oikee täys tippuu. 181. Jarru nyppy lyhyt vasen K muista. Ja pitkä oikee täys. Kirraa täys miinukseks. 3. Pitkä vasen nopee pidä yli. 3. Oikee täys 6. Hän nyppy ja oikee täys minus. Jarru 3 nyppy vasen eri tiukka tippuu. Pidä. 9. Pitkä oikee helppo. Kirraa nopeeks. 4. Lyhyt vasen nopee sisästä. 1. Oikee K tiukka. 6. Pikku nyppy täys 100. Nyppy oikee laita täys 4, vasen täys minus rohkeesti 130. Oikee täys 150. Hae nyppy 2, lyhyt vasen K, tiukka kuilu. Jatkuu pirun pitkä oikee helppo, aukee täydeksi. 4. Pikku nyppy vasen täys. 51. Lyhyt oikee täys minus sisästä 91. Nyt hae nyppy vasen nopee, pidä, levenee. 4. Nyppy ja oikee täys pitkä, pidä lopussa. 3. Hae lyhyt vasen helppo yli. Ja nyppy suoraan täys, 141. Pitkä vasen nopee. Jatkuu, vasen helppo aukee, 3. Oikee täys. Pirun pirun pitkä, 4. Nyppy oikealla laita täys. Ja pitkä vasen nopee sisästä. 2. Oikee helppo älä. 3. Vasen täys. 150. Pyöreesti oikee eri sisästä. Ja pitkä vasen helppo. Kirraa nopeeks. 5. Nyppy oikee laita täys. Ja vasen täys. 120. Oikee täys yli. 170. Vasen K, pidä. Ja nyppy pitkä oikee täys sisästä. Kirraa oikee täys miinus. 2, lyhyt vasen täys tiukka. 91. Pitkä oikee nopee kirraa sisästä. Ja lyhyt vasen helppo tarkka. 3. Nyppy oikee täys sisästä. 5. Oikee täys. Ja nyppy vasen K rohkeesti pidä aukee. Ja nyppy oikee täys 200. Pitkä nyppy vähän oikeelta. Vasemmalle täys 5, vasen täys ehkä 7. Nyppy ja pitkä oikee täys pidä 120. Vasen täys yli jatkuu. Nyppy vasen täys pidä tarkasti 4. Nyppy oikee laita täys sisästä 5, vasen täys 7. Vasen täys yli 180. Hae nyppy vasemmalta vähän oikealle täys. 5. Pitkä vasen täys alas. Maali 150. Lyhyt vasen nopee